Siinä on ollut mielikuvitus, joka ehkä on ollut pienenä rajoitteena. Mutta käydään katsomassa, millaisia tarinoita on syntynyt. Ensimmäisenä oman tarinansa meille kertoo hurmaava nuori mies nimeltään Jani Petteri. Terve, minä olen Jani Petteri ja kerron teille nyt hiukan elämästäni. Olen 6-vuotias eskarilainen Dragsfjärdistä, mutta vietän suurimman osan ajasta yksin kotona, sillä vanhempani ovat koko ajan töissä. Minulla on kyllä vanhemmat, mutta käytännössä olen orpo. Mutta ymmärrän, että tässä uraorientoituneessa yhteiskunnassa on taottava silloin, kun rauta on kuumaa. Moikka, JP. Pakko mennä. Menee myöhään. Pakastimessa on ruokaa. Vähän pari viikon päästä. En ole kuitenkaan yksin, sillä seurannani on aina pleikkari, kirjat ja musiikki. Erityisesti klassinen musiikki on lähellä sydäntäni. Kyseinen näyte oli Shostakovichin pianokonsertosta numero 2. Ymmärrän myös nykynuorison suosimaa rap-musiikkia, joka alun perin hyökkäsi yhteiskunnallista diskriminaatiota vastaan. Nyt moderni rap voi kertoa myös vaikkapa solidaarisuudesta ja ystävyydestä, joista minulla on kokemusta lähinnä kirjallisuuden kautta. Felix Sänger, GG, Karavan, joo. Mitä? Vihat menemään, kato ympärilles, miten eletään. Saa puolet tuon eurosta taskuun, saadaan keskeltä poikinsa laskuun. Uskon muuri ja polta näitoon, jerimäiden lipuista hompelien paitoin. Jakelen niille, jotka päällä mei, älä mei, kala dee, vafaan nykala dee. Luravi, murarut, os, para, luravi. Os, shelva, most, kunna, si, mera, humani. Dom säger, du är ju naiv, du är ju naiv. Dom säger också, shoot the du, shoot the vi. Silloin horjuva askel, mut kaikki on välillä ongelmissa. Noja porttia vasteen ja yrittää näytellä onnellista. Silloin vaima ja lapset, mä heitän lantisi polvet vispaa. Ei ruveta laskeen, raha ei oo mitään konkreettista. Silti se valvottaa. Ja silti se tuottaa kamalia paineita. Miten se arvottaa? Ja laupias ja marjalainen. Tule palavia aiheet, vaihtele kanavia, vai kysy tompakoltas, mitä pitäis ostaa kansan viisaan sanapiasain. Seuro mun taskussa just nyt, ja minuutin ja tunnissa 60 toistain vaihtais. Vaihtava suoritus, lifestyle, porvari, kiima ja koominen saikais. Ajan henki on tikitävä pommi, kivikabi homme, sulla on minkin päällä tommi, verran vipillänä rooli. Aikaa rahaa, mun aikaa on muovailu pahaa. Hani kasaa mun kolikot ja muutaman säkeinen häpe, solidaari suutta. Ja se bändi, joka stokan edes tuuttaa, mult saa viimeisenkin negeni on negatiivisuutta jo suuta. Jengi on näätä, minä mä. Pidä pääsi, yeah. Kylmällä. Sydämessä lämpöni ku heilari Lindgren. Ready? Ja JP haittaakse. Energisen musiikin ja pelaamisen vastapainoksi vetäydyn aina välillä säännöllisin väliajoin hiljentymään Valamon luostariin, ortodoksisen retriittiin. Ja siellä pohdiskellessani haen usein apua mannermaisen rationalismin perustajalta René Descartesilta. Hänen kuuluisin mietelauseensa on myös minun elämäni perusohjenuora. Ajattelen, siis olen. Haittaako se, jos olen yksin? Ei haittaa. Hyvä. Vitsi, se on säälittävää. Arkeani hallitsee eräs hyvin haastava ihmissuhde. Käytän nyt erästä huumorimusiikin klassikkoteosta tässä referenssinä. Tykkäämme eri asioista. Terro asuu vitosessa, minä asun nelosessa. Terro asuu kolmiossa, minä elän kuutiossa. Terro on pitkä, minä olen lyhyt. Terro on laiha, minä olen vantara. Terrolla on Marta-äiti, minulla on mikrouni. Terro on äänekäs, minä olen äänetön. Terro on kakkapää, minä olen joviali. Terrolla on elämä, minä olen tähtäkki. Mutta yksi asia meitä yhdistää, ja se on meille hyvin tärkeä. Sitten levät teksti
kasit ovat valitettavasti kadonneet, mutta onneksi hänen traagisista määriseimistään voimme päätellä sen, että tarinalla on aina alku, keskikohta ja loppu. Ja nyt alamme lähestyä minun esitykseni loppua, ja koska kyseessä on viihdeohjelma, on myös tässä esityksessä oltava kliimaksi. Siksi olen kutsunut seuraavan esiintyjän tänne, ja tämä on omistettu eräälle nimeltä mainitsemattomalle Terjo Högforsille. Tässä on uusi ystäväni Robin. Tyypejä mä kaupungilla taas illat trullaillaan. Kevätillassa kauniissa äänet kaikuu taas. Ei huolia, ei murheita, ei kiire mihinkään. Sitten pari tytsyy siihen ilmestyy ja sekoittaa JP:n pään. Hei Laina, kundi sun lautaa. Mä silmiäni usko en, kun sä tätä tekisen. Täydellisen frontsairallien. Mä sivuus on pelkkään näin, kun se veti yllättäin. Täydellisen frontsairallien. Se ei se mun kaveri ole, mä maksoin sille hirveästi. Mutta tää oli tän Jani-Petterin esitys ja tää loppuisi nyt haittaakseen. Kiitoksia Jani-Petteri, J.G. Karavan, Robin ja muut tästä kaupungista.